No niin, se on hei taas ihmiset. Aika jatkaa kissa, joka pyydysti tappajan kirjaa. Taas täällä missä lie pusikossa. Tai pusikossa ja pusikossa. No, jossakin mukavassa paikassa ja kissakin on täällä mukana, niin kuin hännästä näkyy. Mutta tästä jatkuu. 12. Lulu astahti kadulle Konrad niskansa ympärille kietoutuneena. Celia moskautti hänelle suukon ja sulki oven. Hän ei voi hyvin, Konrad sanoi, kun Lulu lähti kävelemään kujaa pitkin. Minusta hän näytti olevan aivan kunnossa. Itse asiassa hän näytti oikein hyvinvoivalta. Ei, hänen aurassaan oli paljon verenpunaista. Ja sitä sävyttää musta. Se ei ole hyvä juttu. Ei, se on paha. Hän tekee siis kuolemaa, Konrad nyökkäsi. Pelkään pahoin niin. Kuinka kauan? Sitä on vaikea sanoa. Aurat eivät ole tieteellisen tarkkoja, mutta on kyse ennemmin viikoista kuin kuukausista. Syöpä luulisin. Lulu huokaisi. Siksi hän siis halusi tavata Emilin. Käynti ei liittynyt mitenkään siihen, että Emili oli hoivakodissa. Konrad nyökkäsi. Luulen niin. Se on aika surullista vai mitä? Surullista on, ettei Emili muistanut häntä. Veikkaan silti, että Celian olo parani kuitenkin hiukan. Aivan, olet oikeassa, Lulu myönsi. Mutta tiedämme nyt varmaksi, ettei Celia halunnut satuttaa Emilia. Näit, miten hän järkyttyi, kun kerroimme Emilin kuolleen. Sinä kerroit sen hänelle, Konrad sanoi. Minä en sanonut mitään, muistat kai. Totta, äänitön kumppanini. Mutta ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Hän järkyttyi kovasti kuullessaan tapahtuneesta, eikä ilmeisesti nähnyt suklaakonvehteja. Juuri niin, Lulu totesi. Minne suklaarasia hävisi? Lulu ihmetteli hiljaa. Ja kuka ylipäänsä antoi sen Emilille? 2 erittäin hyvää kysymystä. Sattuuko sinulla olevan niihin vastauksia? Valitettavasti ei. Mutta jos joku tappoi anoppisi suklaakonvehdeilla, niin luultavasti hän vei rasian poiskin. Niinkö luulet tapahtuneen? Ihanko totta? Minusta on epäilyttävää, etteivät konvehdit olleet hänen tavaroitensa joukossa. Siis sinähän sait hänen avatun hammastahnansa, käsivoiteensa ja lääkkeensä. Miksi konvehtejakin olisi annettu sinulle? Emili ei ole voinut syödä niitä kaikkia. Hänhän sanoi nauttivansa vain yhden juuri ennen nukkumaanmenoa. Eikä hän ole voinut antaa niitä kaikkia poiskaan. En tiedä. Hänellä kävi paljon vieraita. Ei niin paljon, ja tuskin kukaan niitä sentään kourallista otti. Luulet siis, että joku vei ne hävittääkseen todisteet? Juuri niin, Konrad vahvisti. He tulivat kujan päähän ja Lulu suuntasi Randolph Avenueta Warringtoniin päin. Warringtoniin päin. Joku, joka halusi tappaa Emilin. Siis osti suklaakonvehdit ja mitä? Tunki niihin sesamisiemeniä, hän ihmetteli. Sesamöljyä, Konrad oikaisi. Siemenistä tehdään öljyä. Sitä voi ostaa kaikkialta. Voi luoja. Sitä voisi siis pistää injektioruiskulla konvehtien sisään. Luulen niin. Makua tuskin huomaisi. Kun me olemme Emilin huoneessa, minä söin yhden, muistatko? Samoin hoitaja. Luuletko, että niissä oli sesamiöljyä? Jos öljyä olisi lisätty vain yhteen rasiaa ei olisi tarvinnut viedä pois, Konrad päätteli. Joten sitä täytyy olla useammassa kuin yhdessä konvehtissa, mutta luultavasti vain alemmassa kerroksessa. Miksi niin? Koska olisi epäilyttävää, jos Emili olisi kuollut heti saatuaan konvehtirasian. Mutta jos sesamisiemenejä tai sesamöljyä olisi pantu vain alimpaan konvehtikerrokseen, kuolema ei olisi tullut heti. Emili olisi syönyt jo monta konvehtia ennen hengenvaarallisia herkkuja. Lulu katsoi Konradia. Kuule, minä alan todella uskoa,
että niin on saattanut tapahtua, mutta vaikka tietäisimme miten, emme ole yhtään viisaampia siitä, kuka sen teki ja miksi. No, mitä kuka kysymykseen tulee? Se täytyy olla joku, joka työskentelee hoivakodissa tai joka kävi katsomassa Emilia, ja tiedämme, että Celia se ei ollut. Lulu suki hiuksiaan. Meidän pitäisi palata taloon tutkimaan Ildin ottamia valokuvia. Kuulostaa hyvältä ajatukselta, Conrad sanoi. Toisinaan minullakin välähtää, Lulu totesi. Hän käveli Warringtonin ohi ja sai osakseen monta hymyä. Maida Walesissa oltiin aina ystävällisiä. Se oli pikemminkin kylä kuin osa Lontoota, mutta olkapäällä matkaava kissa kirvoitti selvästi tavallistakin enemmän hymyjä ohikulkijoilta. Päivä oli lämmin ja taivaalla näkyi vain pari pilvenhattaraa. Pubin pukkipöydissä istui kymmenittäin ihmisiä juomassa olutta tai viiniä ja nauttimassa auringosta. He tulivat talolle ja Conrad hyppäsi Lulun hartioilta kadulle pehmeästi tömähtäen. Eikö tuo satu? Lulu kysyi. Ei tietenkään, Conrad vastasi. Minulla on kissamaiset refleksit. Lulu nauroi. Niinpä tietysti. Conrad nosti katseensa Lulun häntä puolelta toiselle nytkähtellen. On kyse kyynärpäistä ja polvista. Painan sen mieleeni, Lulu kurtisti kulmiaan. Onko kissoilla kyynärpäät? Totta kai, etujaloissa. Olisin luullut, että teillä on 4 polvea. Sekoitat kissat elefantteihin. Niinkö? Se on yleinen erehdys, joten en moiti sinua siitä, Conrad totesi ja tassutteli kiviportaat alas. Lulu seurasi Conradia naureskellen ja avasi kellarikerroksen oven. Kissa tepasteli eteisestä keittiöön sillä välin, kun Lulu sulki oven. Lulun astuessa keittiöön Conrad nuuhki jo pöydällä olevaa pahvilaatikkoa. Lulu otti valokuvat laatikosta ja levitti ne pöydälle. Hän tarkisti jokaisen kuvan päivämäärämerkinnän ja pani ne sitten riviin aikajärjestyksessä. Ensimmäisen vasemmalle, viimeisen oikealle. Ensimmäisessä kuvassa oli mies, jota Lulu ei tuntenut. Päivämäärän mukaan mies oli käynyt päivää ennen Celiaa, eikä Celia ollut nähnyt konvehteja. Jos se piti paikkaansa, mies ei ollut tuonut suklaita, ja Celiakin oli kieltänyt tuoneensa ne. Luuletko, että Celia puhui totta? Conrad kysyi. Juuri sitä minäkin mietin, Lulu sanoi. Tiedän, tuijotit hänen kuvansa ja kurtistelit kulmiasi. Laskin 1+1. Ei ole kovinkaan vaikea arvata, mitä mielessäsi liikkuu. Lulu hymyili päätään pudistaen. Olet niin hemmetin fiksu. No mutta kiitos. Ja kyllä, juuri sitä minä pohdin. Jos Celia olisi vienyt suklaakonvehtit ja tehnyt niille jotakin, hän tuskin myöntäisi sitä, mutta siinä tapauksessa hän tuskin olisi kertonut syrjähypystä, sillä se antaisi hänelle motiivin. Mutta jos ensimmäisessä kuvassa oleva mies, kuka hän sitten onkin, olisi vienyt suklaarasian, Celia olisi kertonut siitä. Ja Richard ja Maria kävivät Emilin luona Celian jälkeen. Niin, ja heidän jälkeensä siellä kävivät John ja Maggie Eastman. Lulu tutki tarkasti valokuvaa, jossa Richard ja Maria olivat Emilin kanssa. Kaikki 3 katsoivat kameraan. Richard ja Maria hymyilivät. Emily puolestaan näytti hämmentyneeltä. Richard peitti yöpöydän osittain, mutta suurin osa siitä oli näkyvissä, eikä suklaarasiaa näkynyt. Se saattoi kuitenkin olla Richardin takana. Lulu katsoi seuraavaa valokuvaa. Emily hymyili leveästi ja Maggie Eastman katsoi häntä selvästi kiintyneesti. John Eastman seisoi vaimonsa vieressä ja oli kietunut käsivartensa tämän vyötäisille. Lulu nosti kuvan lähemmäs kasvojaan. Konvehtirasia oli yöpöydällä. Siinä se on, hän totesi, rasia osoittain. Conrad siirtyi lähemmäs nähdäkseen paremmin. Tiedämme siis, että sen toivat joko Eastmanit tai lankosi vaimoineen, kissa totesi. Aivan, joko niin, tai sitten Celia valehteli ja antoi rasian Emilille. Hän ei näyttänyt valehtelevan, Conrad muistutti.
Pystytkö aina sanomaan, jos joku ei puhu totta? Useimmiten. Hyvä tietää. Voitko soittaa langollesi? Voin, mutta siitä tulisi outo puhelu. Soitan yhtäkkiä noin vain ja kyselen suklaarasiasta. Jos he tekivät jotakin konvehdeille, he arvaavat meidän epäilevän heitä. On viisaampi, että menemme Eastmanien luo. He ovat täkäläisiä. Voinko matkustaa hartioillasi? Totta kai. No niin, tässä oli taas yksi osa. Tästäpä jatketaan seuraavassa videossa.